Karelian Skies on aika lailla suoraa jatkumaa Different Skies-tapahtumasta, joka on järjestetty 10 kertaa tuolla Arizonassa, USAssa. Mutta nyt 2 viimeisenä vuonna sitä ei ole järjestetty, joten ajattelin, että miksei samanlainen voisi toimia täälläkin järjestettynä. Ja niinpä sitten kysyin täältä Nurmeksen kaupungilta, että olisiko yhteistyöhalukkuutta, ja tähän löytyi. Saatiin tämmöinen mahtava esiintymispaikka kokonaiseksi viikoksi meidän temmellyskentäksi. Ja kun tämä näytti järjestävän näin mukavasti, niin sitten päätin kysyä näiltä vanhoilta Different Skies-kavereilta, niin että olisiko halukkuutta tulla sieltä vaihteeksi tännekin päin, ja muutama jopa tämmöiseen lupautui, ja täällä sitä ollaan. Mitään erityisiä vaikeuksia meillä ei ole tämän kanssa vielä tullut, paitsi että yhden osallistujan tietokone oli jossain lentokentällä purettu ja hajotettu, ja se yrittää tuolla sitä takahuoneessa saada toimintakuntoon. Mä olen touhunut musiikin kanssa 70-luvun alkupuolelta lähtien, aluksi bändissä, sitten soolonakin omaa pientä studiota rakennellen ja viritellen. Mulla on oma firma, joka tekee myöskin musiikkia erilaisiin mainoksiin ja muihin video- ja TV-tuotantoihin. Sitten olen muutamia soololevyjä tässä 2000-luvulla julkaissut nimellä Ozone Player, ja uusi levy on tekeillä. Sävellykset ja biisit meillä syntyy pääsääntöisesti niin, että jammaillaan vähän ja sitten löydetään joku hyvä pohjaidea, josta voi lähteä sitten eteenpäin kehittelemään sitä. Tavallaan kaikki säveltää sitä yhtä aikaa keskenään ja toiseltaan koppeja ottaen ja toisiaan kuunnellen ja täydentäen. Ja sitten on soittamisen jälkeen keskustellaan siitä ja vähän fiksataan, ja sitten seuraavalla kerralla se on taas jo vähän erilainen ja kehittynyt johonkin suuntaan. Ja tämmöisellä orgaanisella prosessilla nämä kappaleet syntyy meillä. Musiikille sitten mä yritän etsiä oman paikkani kulloisessakin kappaleessa, mitä lähdetään työstämään, kuten varmaan kaikki muutkin, että kaikkien roolit pikkusen vaihtelee eri kappaleesta toiseen, ja se onkin yksi hauskimpia puolia tässä, että ei ole esimerkiksi yhtä basistia tai rumpalia tai laulusolistia, vaan kaikkien roolit vaihtelee konsertin mittaan. Voi tehdä pienesti ja voi tehdä isosti erilaisilla soundeilla, mitä nämä nykyiset ja meidän käytössä olevat laitteet mahdollistaa. Tämä on iPad, jossa on mulla ladattuna lukuisia erilaisia äänen tuottamisvälineitä. Sitten on tässä tämmöinen pieni Rolandin analogista synteesiä simuloiva pikkusyntikka. Sitten on tämmöinen kenttyasemat-tyyppinen syntikka, jossa on painotetut koskettimistot. Tää on mun pääkoskettimisto studiossakin. Sitten tässä tämä Edirolin koskettimisto on liitetty tietokoneeseen, ja kaikki soundit tulee Tietskarista ja tällä kontrolloidaan sitä, että tässä ei ole itsessään mitään äänen tuottamismekanismia. Enemmänkin mulla olisi näitä kiippareita ollut, mutta ne on lainassa näillä kavereilla. Tämä meidän tekemä musiikki ei ole millään muotoa vaikeaa kuunneltavaa, päinvastoin tämä on hyvin helppotajuista. Sen vietäväksi voi vaan antautua ihan ilman minkäänlaisia pohjatietoja, kuunnella, että mitä siellä äänimaailmassa tapahtuu. Ja kukin voi sieltä poimia sitten
sellaisia asioita, mitkä omaa korvaa miellyttää. Mitään vaikeatajuista melumusiikkia tai hyvin kokeilevaa me ei esitetä. Tämä on lempeää ja miellyttävää äänimaalailuja.